Morjesta. Ollaan tässä lähdössä pystykorvan kanssa viemään yhdelle haaskapaikalle kameraa ja sitten syötittään paria muuta haaskaa. Ja toivon mukaan siinä samalla nähtäisi vähän supikoiria tai minkkejä, että saataisiin jotain toimintaa vielä tälle iltaan. Tässä on nyt 2 ehtoota saalistettu pienpetoja hyvällä menestyksellä ja nyt vielä jatketaan. Että katsotaan mitä ilta tuo tullessa. Joo, täytyy aloittaa reissu sillä, että haetaan vähän fossiilisoppaa tankkiin tosta, ettei lopu kesken. Siitä laitetaan pistooli sinne ja valutellaan täyteen. No niin, on päästy perille tänne ja tuohon laitetaan kamera ja keräs kattoon, että onko meidän edelliset syötit viety täältä. Tässä oli koiran nappulaa ja kalaa. Siinä on pieni pala kalaa on jäljellä, mutta joku on ne vienyt, että katsotaan, että onko ne linnut vai onko käynyt supikoiria. Ja laitetaan kamera tohon ja ihmetellään. No niin, täällä on pystykorva ja supikoira ja tuossa on meidän takuuhuollosta tullut kamera. Kävi semmonen moka, että jäi tuo veitti kotiin, niin tehdään tää unboxingi sitten tällainen vähän vaikeamman kautta, mutta eiköhän sieltä kamera saada esiin. Morjesta. Kevät on kauneimmillaan ja sehän on niinku riistahoidon kulta-aikaa. Ajattelin tässä viedä yhdelle suolakivelle kameran ja uuden suolakive. Samalla lenkittää vähän hirvikoiraa. Toivotaan, että se rupeisi hirve käymään, ainakin talvella oli. Sen lisäksi vietiin tuohon vähän matkan päähän kamera supiraadoille ja toivotaan, että siellä rupeisi supit käymään, niin saataisiin vielä keväälle vähän pintapyyntihommaa. Se on se reppu pakattuna. Siellä on meillä juuri takuuhuollosta tullut Reolinkin kamera ja sitten laitetaan vähän tuommoista Prospectuksen rehuhoukutinta. Näihin voi tutustua houkuttelevan verkkosivuilla. Siinä meillä on suolakivi ja siellä meillä on myy. Myy on vähän reilu vuoden ikäinen harmaa. Vuosia ja kuukausi on ikää. Käydään vähän katsomassa, mitä näkyy. No niin, meillä on tällä seuran alueella on hirvikanta aika heikko ollut nyt pari vuotta. Mutta jotain merkkejä on kumminkin hirvistä, että sieltä on kivi syöty kevään tai kevättalven aikana loppuun. Ja on täällä jonkun verran jälkiä, on kohdeeläimistäkin. Tuossakin on vähän papanaa, että toivotaan, että tässä hirviporukka majailisi vähän pidempään, että nythän on vasta huhtikuun 1, mutta toivotaan kaikista paras olisi, jos tässä olisi vasaporukka ja majoittuisivat tähän metsään ja saataisiin sitten syksyllä myyllekin vähän tekemistä. Myy on tosiaan vuosia kuukausi ikää ja syksyllä oli semmoitteita ihan lyhkäisiä löytöhaukkuja, mutta kun hirvet ei oikein pidättänyt haukussa, että ne juoksi vaan kovaa ja kauas ja koira sitten palaili jossain kohti jälkiään takaisin. Että nyt käytiin kevät-talvella käytiin konehirvellä ja siinä kyllä haukku raikas komiasti. Että innolla odotaan syksyä tämän kanssa. Jotain hajua taitaa olla nyttenkin ilmassa, kun olisi menohaluja, mutta ei voida päästää nyt. Nyt syksyllä sitten. No niin, saatiin suolakivi laitettu. Piti tommonen pikku tikapuu tehdä.
Ja täällä joku yrittää syödä hihnaa poikki. Hei, sulla on vähän terävät hampaat. Onko vähän solmussa? Jatketaan matkaa, käydään vähän käppäilemään, että näkyykö merkkejä hirvistä. No niin, nyt saatiin suolakivi ja kamera molemmat toimimaan. Lähdetään vähän katteleen, että löytyykö täältä jotain. Se hyvin näkee nyt jälkiä näy enää ihan hirveästi, mutta siinäkin on hirven paskaa ja tuo aurinko paistaa, mutta kun on korkealta syöty, saatana. Kyllä tässä hirve pörrää. Hirvi mennyt. Pikkusen ois mennyt haluja. Niin, syksyllä sitten.